moni ei varmaankaan tiedä ja kuuntelijoille olisi uskoisin hyväksi, että mistä sinun musikaalisuutesi on lähtenyt? Kuinka pienenä innostuit musiikista? Oliko jotain instrumentteja vai oliko suoraan laulantaa? Kerro vähän niistä ajoista niin pitkälle kuin itse muistat. Joo, musiikkihan on tullut jo aikaisessa vaiheessa mun elämään. Paljon kuunneltiin musiikkia jo ihan niin nuorena kuin muistan. Mulla on sisarukset, jotka soitteli jo ensimmäisiä rockilevyjä ja muun muassa rockilevyjä, pääasiassa rockilevyjä. Joo, silloin joskus 4-5 vanhana oli Alice Cooperit ja Whitesnakeit ja Bon Jovit jo kova sana meidän perheessä. Mutta oikeastaan oma musiikki kiintymys lähti varmaan silloin kouluaikoina, kun aloitin musiikkiluokalla 9-vuotiaana. Ja siinä tietysti sitten tuli paljon yhtä aikaa, oli erilaista kuorolaulua ja erilaisten soittimien kokeilemista, mutta mulla oikeastaan pääinstrumenttina oli silloin sello, jota aloitin soittamaan Kirkkonummen musiikkiopistossa. Ja sellon soitto jatkuikin 10 vuotta siitä eteenpäin aika aktiivisesti. Ja laulaminen tuli sitten siinä rinnalle jossain vaiheessa, että jotenkin rupesi löytymään sitä omaa ääntä ja jotenkin niinku se kiinnostus siihen niinku soololaulamiseen kasvoi koko ajan enemmän. Äänen tuottamiseen, joo. Meillä oli paljon kaikenlaisia erilaisia musikaaliprojekteja ja erilaisia tämmöisiä lauluyhtiön juttuja kouluaikana, niin sitä kautta sitten jotenkin tajus, että tämä on enemmän mun juttu. Tuosta ihan alusta päätellen, niin sulla oli ilmeisesti vanhempia sisaruksia, joo, sitten, jotka näitä kuppareita ja joveja siellä soit. Niin, joo. Niin semmoinen menee sieltä.